Wigrenimakkarat ja muut herkut. Makkara on ihmiskunnan vanhimpia pakkauskeksintöjä. Ensimmäiset todennetut tiedot makkaroista ovat yli 5000 vuotta vanhoja. Pitkään makkara olikin ainoa järkevä tapa säilyä ja kuljettaa lihaa. Makkara on valmistettu Euroopassakin yli 3000 vuotta. Suomalaisen makkaran juuret löytyvät Saksasta, mutta Saksaankin vaikutteita tuli muun muassa Roomasta, Imperium Romanum. Keisari Neron aikana makkara oli haluttu ja himoitu herkku, hullu Nero poltti Rooman. Mutta katolisen kirkon otettua maallisenkin vallan alkoi makkarapurijoille vaikeat ajat. Se katolinen kirkko perkele, sen tuhatvuotinen valtakunta on juuri nyt päättymässä. Kirkko nimittäin piti makkarasyöntiä pahana syntinä. Nykyään makkaraystävä ei joudu suhtautumaan herkkuunsa samalla vakavuudella. Riittää, että ottaa lautaselle myös salaattia. Varsinaisen läpimurtonsa makkara teki kiireisellä 60-luvulla, jolloin kansalaiset tarvitsivat nopeasti valmistettavaa säilyvää ja laadukasta ravintoa. Tätä tarvetta vastasi parhaiten lenkkimakkaraa, mutta myös muiden makkaralaatujen rooli on ollut vahva kotimaisissa ruokapöydissä. Yrjö Wigren Oy on Suomen perinteikkäin lihan jalostaja. Olemme aina pitäneet tuotteitamme laadun korkealla. Sitä samaa taattua laatua tässäkin paketissa. Muista myös muut Wigren herkut. Postscriptum. Pastori Ulrich Zwingli järjesti 1522 Sveitsissä kirkonpialla oikein makkarajuhlat osoittaakseen, ettei kyseessä ole synti. Tämä hyväksyttiin laajalti, joten hyvää ruokahalua. Ja jos ei tehdä hyvää, sitten ei tehdä ollenkaan. Anna Wigren, valmistaja Yrjö, Patamäen katu, Tampere. Siis Tampereelta tulee muutakin kuin mustaa maskaraa. Ja me tässä Janne Sipeliuksen kanssa syömme nyt Wigrenin Suomi-lenkkiä. Suomi-länkkork 480 grammaa. Ja ainekset, vesi, sianliha, naudanliha, hevosenliha, perunajauho, kamara, maitojauhe, suola, sianliha, proteiini, glukoosi, mausteet, valko- ja mustapipuri, paprika, maustepipuri, cheyenne, valkosipuli, hinkiväri, korianteri, maustepipuri, aromi, stabilointiaine, hapettumisen estoaine, happamuuden säätöaine, aromin vahvenne, säilöntäaine, ravintosisältö keskimäärin 100 grammaa, energiaa, peräti 84 kilojoulea, that's about 212 kilokaloria, rasvaa 15 grammaa, joista seksuaalisesti tyydytyntä 5,9 grammaa, hiilihydraatit 8,5, josta sokereita 2,8 grammaa, proteiini 9, suola 1,9. Lihapitoisuus 45% only. Only you. Lihan ja lihaa verrattavat valmistusaineet. 49% säilys alle plus 6. Käytämme ainoastaan aitoa leppäpurua nakkia ja lenkkien savustuksessa. Ja me Jannen kanssa suosittelemme, ostakaa tekin Yrjö Wigrenin tuotteita. Ja mehän kohta vedetään kyrsää suuhun niin, että homoja oikein aharistaa nähdä, kun menee makkaraa deep throat.